Tsaarien Venäjä. Venäjä lukeutui mongolien valtapiiriin yli 200 vuotta. Moskovan suuriruhtinaskunta kasvoi kuitenkin 1400-luvulle mennessä niin vahvaksi, että se kykeni nousemaan mongolien kultaista ordaa vastaan. Moskovan suuriruhtinas Iivana III lopetti veronmaksun mongoleille. Vähän myöhemmin Iivana IV laajensi Moskovan alueita. Hän sai pilkkanimen Iivana Julma, sillä Venäjän ensimmäistä tsaaria pelättiin enemmän kuin rakastettiin. Romanovien nousu. Yhä Aleksei. Aleksei syntyi Moskovassa 1290-luvulla. Nuorena poikana hän sai opetusta eräältä munkilta. Hän pääsi luostariin ja vuonna 1352 hänestä tuli Vladimirin piispa. Piispa Aleksei ohjasi monia nuoria munkkeja kirkolliselle tielle. Käydessään Aasian eteläosissa hänen kerrotaan parantaneen erään mongolivirkamiehen silmävaivan. Aleksei kuoli 1378. Hurskaat alkoivat käydä hänen haudallaan. Muuan kävijä toi sinne kuolleen lapsen, jonka väitetään ihmeen kautta heränneen henkiin. Alekseen kuoleman jälkeen hänen maineensa ihmeiden tekijänä levisi laajalle. Tuhansia uskovaisia kerääntyi hänen hautapaikalleen. Elisabetin Englanti. Elisabet I oli Englannin kuningattarena 45 vuotta 1558-1603. Pitkällä ja vakaalla kaudellaan hän voitti syvät uskonnolliset riidat ja espanjalaisten maihin nousun uhan. Hänen kuollessaan Englanti oli äveriäs kauppamahti ja vakaa protestanttinen maa. Elisabetin aikakausi oli samalla Shakespearen, Drakein ja Rollin aikaa. Taiteet, etenkin musiikki ja teatteri, kukoistivat. Suuri armada. Rauhattomat ajat. Shakespearen teatteri. Huomenna, huomenna ja huomenna, niin päivä päivän jälkeen vitkaan mataa elämän kirjan viime tavuun asti. Kaik eilispäivät narreille tien hautaan valaisseet ovat. Loppuun pala, tuiju. Elämä on vain varjo häilyväinen, vain näyttelijärukka, joka riehuin lavalla keikkuu aikansa ja häipyy. Se kertomus on hupsun tarinoima, täys ääntä, vimmaa, tarkoitusta vailla. Suuret löytöretket. Vielä muutama sata vuotta sitten vieraista maista tiedettiin tuskin mitään. 1400-luvulla Espanjan ja Portugalin hallitsijat, kuten Ferdinand ja Isabella sekä Henrik Purjehtija, alkoivat rahoittaa tutkimusretkiä. Portugalilaiset purjehtivat Afrikan ympäri Aasiaan etsimään kultaa, silkkiä ja mausteita. Christopher Columbus purjehti länteen ja löysi Amerikan. 1500-luvulla Espanja ja Portugali kasvoivat maailman valloiksi. Vieraille vesille. Kolumbus lähti Espanjan Kadisista kolmella laivalla 3. elokuuta 1492. Hän tuli tuntemattomille vesille 6. syyskuuta.
Aluksi tuulet puhalsivat vinhasti, mutta 25. syyskuuta laivat joutuivat tyveneen ja ajelehtivat yli viikon. Tuuli yltyi taas ja laivat jatkoivat purjehdustaan länteen. 12. lokakuuta tähystäjä näki kallioiden välkkyvän kuutamossa. Se oli San Salvadorin saari. He olivat tulleet Amerikkaan. Da Gama lähti Portugalin Lissabonista 4 laivalla 8. heinäkuuta 1497. Hän pysähtyi Kap Verden saarilla ennen purjehtimista tutkimattomille Etelä-Atlantin vesille. Myrskyistä ja kapinoista huolimatta hän lopulta kiersi Afrikan eteläkärjen, Hyvän Toivon niemen, 3 kuukautta myöhemmin. Matka jatkui Afrikan itärannikkoa pitkin Malindiin asti. Siellä Da Gama tapasi taitavan intialaisen luotsin, joka opasti laivueen Intian valtameren yli. He saapuivat Intian Kalikattiin 20. toukokuuta 1498. Magalhães lähti Espanjan Sevillasta 10. elokuuta 1519 mukanaan 5 laivaa ja 270 miestä. Hän ylitti Atlantin ja purjehti Etelä-Amerikan rannikkoa Patagoniaan. Sieltä hän löysi väylän, joka nykyisin tunnetaan Magalhaesin salmena. Hän saapui uudelle merelle 28. marraskuuta 1520 ja risti sen Tyyneksi valtamereksi. Magalhães purjehti Tyynenmeren poikki länteen. Siinä vaiheessa oli menetetty 4 laivaa ja suurin osa miehistöstä. Magalhães itse sai surmansa Filippiineillä. Hänen laivansa Victoria jatkoi matkaa länteen. Yli 3 vuoden merimatkan jälkeen laiva pääsi takaisin Espanjaan 6. syyskuuta 1522. Matkalle lähteneistä 270 merimiehestä vain 17 selviytyi kotisatamaan. Tähtiä seuraten. Nokturnaalia käytettiin öisin pohjoisella pallonpuoliskolla ilmoittamaan aikaa. Perämies ojensi sen kädenmitan päähän ja suuntasi tähystysaukon kirkkaaseen pohjan tähteen, joka näkyy aina pohjoisella taivaalla. Seuraavaksi hän etsi tähtikuviosta 2 muuta kirkasta tähteä, jotka muodostivat pohjan tähden kanssa suoran linjan. Sitten hän siirsi nokturnaalin viisarin tähtien kanssa samaan linjaan. Aika-asteikon lukema kertoi ajan noin 10 minuutin tarkkuudella. Uskonpuhdistus. Katolinen kirkko oli rappeutunut 1500-luvulla. Saksalainen pappi Martti Luther aloitti liikkeen, jota sanotaan uskonpuhdistukseksi. Sen kannattajia kutsuttiin luterilaisiksi tai protestanteiksi, koska he vastustivat kirkon yrityksiä rajoittaa heidän toimintaansa. Protestanttisuus sai uusia muotoja 1550-luvulla, esimerkiksi kalvinismin. Uskontojen riidat aiheuttivat monia sotia ja vaativat tuhansia marttyyreja. Alankomaiden vapaussota. Vastauskonpuhdistus. Henrik VIII:n puolisot. Katariina Aragonialainen oli espanjalainen prinsessa. Hänestä tuli Henrik VIII:n puoliso 7 viikkoa sen jälkeen, kun Henrik vuonna 1509 oli kruunattu kuninkaaksi. Katariina synnytti 5 lasta, mutta yksikään poika ei jäänyt eloon. Vuonna 1533 Henrik pyysi Englannin arkkipiispaa mitätöimään avioliiton. Anna Boleyn oli Henrikin 2. puoliso. Heillä oli 2 lasta, mutta ainoa poika syntyi kuolleena.
Henrik mestautti Annan 19. toukokuuta 1536. Jane Seymour avioitui Henrikin kanssa 11 päivää myöhemmin. Hän synnytti pojan, Edwardin, mutta kuoli 12 päivän kuluttua vaikean synnytyksen jälkeisiin vaivoihin. Anna Kleveläinen oli saksalainen prinsessa, jonka Henrik nai vuonna 1540 pelkästään poliittisista syistä. Parlamentti mitätöi heidän avioliittonsa puolen vuoden päästä. Katariina Howardista tuli Henrikin viides puoliso. Vaihteeksi taas englantilainen. Vuosi häiden jälkeen hän myönsi olleensa uskoton ja hänet mestattiin helmikuussa 1542. Katariina parista tuli Henrikin kuudes vaimo vuonna 1543. Hän oli saanut hyvän koulutuksen ja oli itsekin eronnut kahdesti. Katariina oli yhä kuningattarena Henrikin kuollessa 1547. Renessanssi. Tiede ja taide edistyivät suurin harppauksin 1400- ja 1500-luvun Italiassa. Kulttuurin elpymistä kutsutaan renessanssiksi, jälleen syntymiseksi. Antiikin Kreikan ja Rooman innoittamat tutkijat, runoilijat ja filosofit katselivat maailmaa uusin silmin. Taiteilijat tutkivat anatomiaa ja kuvasivat ihmisvartaloa todenmukaisesti. Valtiot tilasivat rakennuksia ja taideteoksia. Uudet aatteet voittivat nopeasti alaa koko Euroopassa. Viimeinen ehtoollinen esittää Kristuksen ja 12 opetuslasta pitkän pöydän ääressä. Heidän päänsä ovat maalauksen horisontin mukaisessa linjassa. Ikkunoiden yläkamanat luovat vinon poikkilinjan, joka suuntautuu Kristuksen päähän. Se on maalauksen katoamispiste. Pöytä ja useiden opetuslasten kädet muodostavat lisää vinolinjoja. Myös katon linjat johtavat katsojan katseen keskushenkilöön, Kristukseen. Pystylinja asettaa Kristuksen tarkalleen näyttämön keskelle. Tiedon jano. Medicien Firenze. Leonardon muistikirjat. Kuvan ylälaidan vaunupiirros on Leonardon nerokkaita sotakonesuunnitelmia. Siihen kuuluu sirppejä, jotka sananmukaisesti niittävät kaiken tieltään. Alhaalla on 8 miehen panssarivaunu, jonka pyöriä liikutetaan käsikampien avulla. Tämä epätavallinen piirros esittää kaivukonetta, jolla voi kaivaa maata vihollisen vallitusten alta. Näin suunniteltu katapultti toimisi kuin valtava pyörille nostettu varsijousi. Tsaarien Venäjä. Moguli-valtakunta. Muslimit hyökkäsivät vuonna 1526 pohjoisesta Intiaan ja perustivat Mogulien valtakunnan, joka pysyi pystyssä yli 200 vuotta. Maassa vallitsi rauha ja järjestys. Suurmogulit elivät ylellisesti. He matkustivat ja sotivat usein, valloittain uusia alueita ja kukistaen kapinoita. Mogulien mahti päättyi, kun britit levittivät siirtomaavaltansa Intiaan 1800-luvulla. Mogulien nousu ja tuho. Taj Mahal. Taj Mahal on Intian kuuluisin rakennus. Valkeasta marmorista rakennettu mausoleumi on Jamnan varrella Agran ulkopuolella.
Sitä rakensi 20 000 työläistä 11 vuoden ajan, ja se valmistui 1643. Sen julkisivuja koristavat puolijalokivistä sommitellut taidokkaat ornamentit. Shah Jahan on haudattu sen sisälle suosikkivaimonsa Mumtaz Mahalin viereen. Maorit. Polynesialaiset maorit saapuivat Uuteen-Seelantiin noin 1000 vuotta sitten ja antoivat sille nimen Aotearoa. Uusi maa oli kylmempi kuin kotiseudun trooppiset saaret. Maorit toivat eläimiä ja ruokakasveja, joista vain koira ja bataatti menestyivät. Silti uusi viljava maa elätti pian suuria metsästäjien, kalastajien ja viljelijöiden kyliä. Maorit pitivät yllä uskontonsa perinteitä, joihin kuuluivat kunnian ja tabuun käsitteet, sekä kehittivät ainutlaatuista maoritaidettaan. Eurooppalaisten tulo. Songhai-valtakunta. Pieniä Afrikan maita liittyi soturikuningas Sonni Aliin rakentamaan Songhai-valtakuntaan 1460-luvulla. Häntä kannattavien askioiden, päälliköiden alaisuudessa maat rikastuivat käymällä kauppaa Saharan aavikon poikki. Kamelikaravaanit kuljettivat kultaa, suolaa, taatelia ja silkkiä Pohjois- ja Länsi-Afrikan välillä. Songhaiden kaupungeista tuli islamilaisen tieteen keskuksia. Valtakunnan loppu. Itä-Afrikan kauppamiehet. Muslimien kauppamahti levisi 900-luvulta lähtien swahililaisiin satamiin Itä-Afrikan Somaliaan, Mosambikiin ja Zanzibariin. Yrittelijät kauppiaat vaihtoivat kaupungeissa itämaiden kiehtovia tuontitavaroita sisämaasta haettuun kultaan ja norsunluuhun. Arabialaisten kauppamiesten daut, purjeveneet, kuljettivat aarteet Intian valtameren yli Arabiaan, Intiaan ja Kaakkois-Aasiaan. Kauppareitit. Ottomaanien valtakunta. Turkkilaismuslimien hallitsema Ottomaanien valtakunta oli 1500- ja 1600-luvulla maailman mahtavin. Valtansa huipulla se ulottui Unkarista Egyptiin ja Algeriasta Arabiaan, ja sen pinta-ala oli yli 2,5 miljoonaa neliökilometriä. Valtakunnan päämies, sulttaani, asui pääkaupungissa Konstantinopolissa ja johti maata taajan orjaverkoston avulla. Vuosisatojen mittaan Ottomaanien valtakunta rappeutui. Se romahti lopullisesti 1923. Ottomaanit sodassa. Konkistadorit.
Espanjan konkistadorit tulivat 1500-luvulla Amerikkaan etsimään kultaa ja muita rikkauksia. He kukistivat Aztekkien ja Inkojen valtakunnat. Hernán Cortés voitti Meksikon Aztekit pienen miesjoukon voimin. Aztekkien valtava armeija ei ollut koskaan joutunut vastatusten teräs- ja tuliaseiden, saatikka hevosten kanssa. Cortés saartoi heidät ja poltti pääkaupungin Tenochtitlanin maan tasalle. Pizarro ja Inkat. Meksikon valloitus. Onko kaikki näkemämme unta? Kaikkia ihmeitä katsellessa ei tiennyt mitä sanoa. Tai oliko kaikki eteemme ilmestynyt edes totta? Sillä maan toisella puolen oli suuria kaupunkeja ja järvessä aina vain useampia. Ja itse järvi oli täynnä kanooteja ja pengertiellä oli vähän väliä siltoja ja edessämme oli Meksikon mahtava kaupunki. Eikä meitä ollut edes 400 sotilasta. Espanjan siirtomaavalta. Espanja hyötyi 1500-luvulla maailmanvallastaan. Kun espanjalaiset konkistadorit olivat valloittaneet Aztekien ja Inkojen valtakunnat, monet espanjalaiset muuttivat uusiin siirtokuntiin Amerikkaan. Kaivokset ja plantaasit tuottivat suuria rikkauksia. Joka vuosi Espanjan hopealaivasto ylitti Atlantin aarteilla lastattuna. Se herätti pian kateutta muissa Euroopan maissa, varsinkin Englannissa ja Alankomaissa. Hallitusten suosimista kaappareista, kuten Piet Häinistä ja Francis Drakeista, tuli kansallissankareita, kun he ryöstivät Espanjan aarrelaivoja. Intiaanit. Veracruz harppu.